Joo, olisi sellainen projekti tässä tulossa kuin Lampola. Ja nyt tänään ollaan vähän siivottu. Suunnitelmissa vähän puitten ajo. Ei oo kyllä paljon puita ajettavaa nyt tähän hätään. Mut sit me kaadetaan tossa ihan kohta lisää meidän uuden Lampolan tieltä. Niin. Tässä nyt laitettiin just suodatin kangas ja nyt laitetaan sepeli siihen päälle ja sen jälkeen se... Mitä sen jälkeen tapahtuu? Tiivistetään. Joo. Joo, siinä oli hiukan märkä kohta, niin tävy uppos tonne maan sisään. Siinä oli hieman märkä kohta. Voisi sanoa siellä. Meidän kaivinkone kuski vetelee. Laita musiikit pois. Siltä se näyttää. Se näyttää oikein hienolta. Siihen vähän vielä tehdään hienosäätöä ja sit siihen voidaan alkaa tekemään valumuotteja ja joo. Katsotaan. Mä tuli mietin mutkiin matkaa, kun ei saatu tehty tarpeeksi kaatoa meidän viemäriin, niin katsotaan mitä tästä tulee.